Tervetuloa. Tämä on Takaisin kirjoituspöydälle ja jakso 14. Mä oon Henri Lehto ja mulla on tänään vieraana Ulla Virtanen. Mutta ennen kuin mennään siihen, mitä Ullalla on sanottava, niin mulla on hieno pyyntö. Moni on livenä käynyt mulle koputtaa olkapäälle ja kertonut tykkäävänsä podcastista, mutta kaikkien paras kiitos, mitä tästä suinkin voi tehdä, on, että jakaa näitä jaksoja Facebookissa. Ja totta kai on kiva, jos joku kommentoikin näitä, koska silloin tietää, että ei huutele täysin luoliin. Mutta se podcastista puhutaan Ullasta pitemmin. Ulla kertoo omasta taustastaan enemmän. Ja me puhuttiin kaikista kummallisista asioista, kuten esimerkiksi kysymyksestä, voiko nainen olla hauska. Ei siitä, että voiko nainen olla hauska, vaan siitä, että miksi ihmeessä tällaista kysymystä kysytään. Joten nyt meillä on podcastissa vieraana tällainen eksoottinen olio, kuten nainen. Tällaista ei ole käynyt aiemmin tämän podcastin historiassa. Mutta mä lupaan, että ei tule jäämään viimeiseksi tapaukseksi. Ja mä oon pahoillani kaikille, että meillä oli nyt 13 jakson mittainen All Male Panel. Päästetään Ulla ääneen ja katsotaan, mitä hän sanoo, vaikka hän sanoo sen naisen äänellä. Virtanen. Mä olen näyttelijä, koomikko, improvisoija, freelancer, työtön. Mitä näitä nyt sitten on? Freelancer ja työtön ja täällä sun työpaikalla ollaan. Joo, mutta ollaan freelancerina vähän niin kuin aina silleen puoliksi työtön, puoliksi töissä. Vaikka sulla olisi niin kuin joka päivä täynnä, niin sä et, koska sulla on niin kuin esimerkiksi kesälomaa varsinaisesti, koska se on aina mahdollista työaikaa. Sulla on vahva improtausta ja sulla on myös stand-up-komiikkaa taustana. Millainen sun improtausta on? No siis mä oikeastaan ensimmäistä kertaa niin kuin varsinaisesti improsin New Yorkissa vuonna 2006, kun mä menin Upright Citizens Brigadeille ottaa ensimmäisen tasokurssin. Kyseessä on siis tämmönen teatteri ja koulu, joka on New Yorkissa ja Losissa. Ja tällä hetkellä se on tosi kuumaa kamaa, että tällä hetkellä kaikki melkein tulee niiltä taustoilta, koska se opettaa sellaista pitkän linjan improa, mikä tukee myöskin näyttelijän työtä ja näin poispäin. Sen takia sieltä tulee tosi vahvasti sitä porukkaa kaiken näköisiin duuneihin, kirjoittamiseen ja näyttelemiseen ja kaikkeen muuhun. Niin sieltä. Ja sitten sen jälkeen, kun mä palasin Suomeen, kun mun viisumi loppui, niin sitten mä perustin oman ryhmän täällä mun vanhojen teatterikollegoiden kanssa ja nyt me ollaan sitten siitä lähtien improttu Suomessa. Sä mainitit UCBin tuolla, onko mä väärässä, jos mä väitän, että niin se on, eikö siinä ole SNL-tyypit taustalla, eikö se ole tuon? Joo, Amy Poehler on yksi perustajista. Sitten siinä on kolme mieshenkilöä siinä myöskin mukana, Ian Roberts, Matt Walsh ja Matt Besser, jotka ei ole sitä SNL:stä, mutta että tuo UCB on sellainen paikka, että siellä käy siis tosi paljon isotkin nimet improomassa. Ja, koska improvisaatiota siinä, missä se Suomessa on vielä ehkä vähän semmoinen huvittelulaji tai semmoinen, niin Amerikassa se on tosi iso juttu, koska se impro ei pelkästään ole hassuttelua, vaan se voi olla myös vakavaa. Ja sitten sen jälkeen se myöskin, sä oot niinku parempi esiintyjä, jos sä oot improoja, koska sä pelaat ryhmässä, etkä niinkä yksin. Esimerkiksi edesmennyt Robin Williams oli mennyt tämmöisen house-tiimin tiistai-esitykseen silleen, että anteeksi, mä oon Robin Williams, saisinko mä tulla teidän kanssa improomaan? Sitten se oli mennyt niiden kanssa improon ihan siinä samanarvoisena kuin kaikki muut, koska se halusi pitää yllä sellaista tietynlaista niin kuin varpailla olemista. Mä rupean itketä, kun puhun Robin Williamsista. Mä vieläkin liikuttaa. Mä en kestä. Voi aina. Kun katsoo esimerkiksi SNL:ää, niin siinä hirveän monella kirjoittajalla on improtausta UCBstä tai sitten Scrumblingsista on kanssa hirveän määrä porukkaa, joka oli vähän niin kuin jos 80-90-luvun Saturday Night Livein kästi oli käytännön kokonaan sieltä. Joku voi faktatarkistaa, tai älkää faktatarkistaa, koska mä oon todennäköisesti väärässä, mutta niin kuin, mikä tekee siitä sen, että niin kuin se helpottaa ton tyyppistä komediakirjoittamista?
No siis UCBllä on myöskin käsikirjoituskursseja, että siellä varmaan tosi moni käy. Esimerkiksi mun itse siis mun oman ryhmän opettaja Josh Patton on siellä tällä hetkellä kirjoittamassa, joka siis ohjasi mun aikanaan improssa, koska hän sitten käsikirjoitti. Mutta se on se pitkä impro, kun sä ajattelet koko ajan, että kun tää on totta, mikä muu on totta, ja sä ajattelet koko ajan, että sä nostat panoksia asioissa, niin siis sieltä se hauskuus löytyy. Ja ihan jos sä mietit vaikka stand-upin kirjoittamista tai jotain, niin samalla laillahan sä ajattelet, että miten tää nostettaisiin tämä asia vielä vähän absurdimmaksi tai muuta, niin se impro opettaa sulle vaan käytännön kautta nopean tavan ajatella, koska se joudut tekemään sen päätöksen sekunnissa lavalla. Niin sen takia mä uskon, että sieltä tulee ne kirjoittajat. Niin joo, ja sitten SNL-tyyppinen kirjoittaminen on sellaista, että sulla ei ole viikkoja aikaa hieroa, vaan se on se muutama hassu päivä, jossa pitää saada seuraavan viikon skriptit taas aikaan. Niin, ja sä tavallaan käsikirjoitat koko ajan, kun sä introot, mutta sä et vaan kerkeä siinä liikaa analysoimaan sitä. Totta kai käsikirjoittajahan palaa tekstiin ja korjailee sitä, mutta tavallaan ehkä se antaa sulle sen rohkeuden vain ensiksi mennä, ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Aivan. Sä oot myös stand-upia tehnyt paljon, ja niin siinä on se kirjoittaminen on varmasti erilaista, mutta mitä erilaista niissä on ja mitä yhdistäviä tekijöitä näissä on? No muahan aluksi siis kauheasti jotenkin vähän ahdisti stand-up, koska siinä on kun mä teen improa, niin mä en tavallaan välttämättä halua tai hae hauskuutta. Siis totta kai monesti on kiva tehdä hauskuutta, vaan vaikka se tehdään jossain baari yleisölle impro. Niin, mutta mä en kuitenkaan tavallaan hae hauskuutta, eli mä en yritä iskeä väliin mahdollisimman hauskoja punchlineja, vaan mä yritän vaan reagoida aidosti. Niin mä koin aluksi stand-upin tekemisen, jonka mä aloitin myöhemmin, niin vähän niin kuin mä jännitti liikaa, että mä ajattelin, että no kohta pitää tulla se hauska. Et stand-upissa on toki se, että sulla pitää tulla tasaisin välein niitä hauskoja, mitä improssa ei tavallaan tarvitse tulla. Mutta sitten ne kumpikin tukee toinen toisiinsa, kun itse stand-upissa niin paljon hiot niitä tekstejä, että sä joudut miettiä sitä rytmiä ja sitä, koska ne hauskat tulee, niin tavallaan kyllähän se menee sun normikin ajatteluun. Että tavallaan se impron varpailla aloittua stand-upiin rohkeutta, mutta sitten stand-upin se rutiini ja tarkkuus tuo sitten improon taas omanlaista tarkkuutta. En tiedä, mitä järkeä, mutta se on Se kuulosti järkevältä. Ei kuulosti, mutta toinen whatever. Jos siinä ei ollut järkeä, niin sinä saat ainakin mut huijattua, että siinä oli. Joo. Ja voi rupea pitää mitä tahansa koulutuspuheiden jälkeen. Eli jos toi on totta, niin mikä muu on totta? Mä oon huijannut sua koko ajan, koska et tehnyt mitään. Sä et ole ikinä käynytkään New Yorkissa. Mä oon käynyt suunnissa, mikä tää mesta. Sä oot vaan tosi kova tiirikoimaan lukkoja ja sitten ostat stock-kuvia tuolta verkosta ja postaat Facebookiin. No, tässä ollaan New Yorkissa. Että hienosti opettelin tää. Ja sit mutta mä teen myös lääkäripalvelut. Kuulostaa lupaavalta. Et homeopatiaa tekisi. Ihan itse asiassa sattumalta on yksi oma No hyvä juttu. Mulla on itse asiassa tässä just sun homeopaattiset lääkkeet. Joo, se on ihan homeopaattista vettä. Mä ihan poimin sen tuolta myös Bon Aqua lähteestä. Se lienee Ranskassa. Kyllä, sponsored by Bon Aqua. Kun sun stand-up-juttu lähtee syntymään, niin mä lähden oletuksesta, että sulla on joku sellainen muotoutunut, että niin kun tällainen sun jutut syntyy, niin mikä on alkusysäys? Improssahan sulle annetaan vähän niin kuin alkusysäys, mutta stand-upissa, mikä siinä? Mä kirjoitan silleen stand-upia, että mä käytän paljon Twitteriä ja mä twiittailen juttuja. Ja sit mä lähden kirjoittamaan stand-upin, mä palaan takaisin Twitteriin ja katson, mitä mä oon ajatellut, koska mä en stand-upissa tee sellaista, että mä ajattelisin, että Kreikka, mitäpäs Kreikasta, niin kuin näin. Vaan että mä ennemminkin ajattelin, että mitä mulle kävi, mitä mulla on käynyt, ja sen kautta mietin jotain juttuja. Sitten yleensä se mun prosessi etenee sit niin, että seuraavaksi mä saan narkolepsian, ja sitten mä en saa kirjoitettua mitään. Sen jälkeen mä hakkaan päätä pöytää, sit mä vähän itken, ja sit mä kirjoitan joku jutun. Kuulostaa tutulta. Eiks kuulostaa? Moni varmaan kokee nämä samat. Se on yllättävän, että ei hauskaa tekemistä. No mulla on prosessissa ero, että mä katson ensin niin kuin Facebook-päivitykset, että ennen kuin Twitter-päivitykset. Joo, no, mutta siis, tästä on kahta koulukuntaa. Joo, vahvat koulukunnat, vahvat perinteet, mutta Twitter on mulla ollut aika hyvä siinä, että sinne mä niin pistän aika paljon ajatuksia, niin kokemuksia tavallaan. Niin se on se mun lähtö. Mä en tavallaan vaikkakin ei mun stand-up-jutut ole täysin totta, ja ne on totta kai osa käristettyjä
mutta ne kaikki lähtee todessa. Et mä en pystyisi kertoa, että no kun me lasten kanssa lähdettiin johonkin, kun mulla ei ole lapsia, se ei niinku vaan, tai mitenkään semmosia niinku, enkä mä ole sit niin ajankohtainenkaan. Tai siis silleen, että mä vaan ottaisin lehden ja kirjoittaisin sieltä jotain juttuja. Kun sä hierot juttuja, niin miten sä hierot sitten, että sulla on joku raakile, jonka sä oot niin kuin päänhakkaamisen ja niin kuin itkemisen ja nukahtamisen jälkeen niin saanut aikaan ja sä oot vienyt sen lavalle. Mitä sen jälkeen tapahtuu? No se on vähän, mä itse oon vähän niin kuin lähtenyt nyt tässä kesäaikana miettimään uusia lähestymistapoja. Mä oon aika paljon, mä oon yleensä niin, että sit mä vaan menen sen kanssa uudestaan ja sit mä odotan, että jostain tulee valkeus, joka parantaa sitä juttua, tai sitten me jätän sen hautumaan ja joskus palaan siihen uusiksi. Mä en ihan hirveän hyvä ole siinä, että mä jotenkin niin kuin ihan tosi kauan hioisin sitä jotenkin tekstillisesti. Siis silleen, että mulla on niin kuin tavallaan jotenkin semmoinen, että nyt se tulee tämmöinen ajatus ja tällä mä menen. Ehkä se johtuu tosta improsta, että mä niin kuin jotenkin päädyn siihen, että tää on musta hyvä näin ja sit mä testaan sitä. Sit jos se siis toimii, niin mä vähän säädän ja sit mä olen silleen, että no nyt sivuun. Mutta mä oon nyt miettinyt jotenkin, voisin kokeilla uuttakin lähestymistapaa, olla vähän jotenkin rohkeampi vielä mun jutuissa. Stand-upissa mä oon vähän rajoittuneempi kuin improvisa tavallaan, että mä vähän jännitän vielä, että mitä mä kerron. Niin mä ajattelin, että mä kokeilen seuraavaksi jotain sellaista niin kuin... En oikeastaan tiedä. Tästä ei ole ehkä mitään hyötyä tästä pätkästä. Sä improvisoit jotain. Joo, että mä voin mennä improvisoimaan sinne lavalle, että mä en halua improvisoida stand-upia. Mut että... Mä huomaan, että mä oon aika paljon keskittyä semmoisiin ajatuksiin, että mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa ja minkälainen mä olen yleisön mielestä, että mitä he haluaa kuulla multa, mitä mä en koskaan tee improssa. Että improssahan sä heittänyt sinne ja teet ihan mitä sattuu. Ja mä ajattelin, että mä täytyisi ehkä tavallaan yhdistää nyt se improssit siihen stand-upiin. Ei niin, että mä keksin niitä juttuja lavalla, koska ei kukaan keksi stand-up-juttuja lavalla pelkästään suoraan. Mutta jotenkin ehkä vaan olisi vähän niin kuin villimpi niissä ja sitten uskaltaisi päästää irti jostain jo keksitystä punchista ja lähteä ihan uuteen punchiin niin kuin testaamisessa, kun testaan nyt. Mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa? Katso. Mun mielestä kaikesta saa tehdä huumoria. Kaikesta saa tehdä huumoria. Se on vaan se, että kunhan se huumori tulee niin kuin hyvällä tahdolla eikä vaan se, että no, mä nauran jollekin, kun se on jonkinlainen. Mutta mä oon itse kokenut, että tämä on ihan omassa päässä oma vika, niin mä jotenkin oon ajatellut, että mä en saa, että mä olen nuori nainen, niin mä en saa tehdä vitsejä lapsista, enkä vanhoista ihmisistä, enkä lihavista, enkä laihoista, enkä tiedätkö, että aina jotenkin silleen, että ei saisi. Sitten mä oon miettinyt, että miksi ihmeessä mä niinku itse asetan näitä rajoituksia itselleni. Mutta niin musta hyvä esimerkki siitä, mistä saa tehdä huumoria, mistä ei saa tehdä huumoria, on nyt vähän aikaista, kun tuli se kohu siitä 1001 Rikun mainoksesta, missä Riku Nieminen oli tummaiseksi maskeerattu. Niin ihmiset suuttu, että kun on niin kuin tämä blackface, ei ole hyvä huumori. No, se on totta, että semmoinen niin kuin vaan huumorin takia blackface haluan mainostyyppinen juttu, niin se ei ole hyvää huumoria. Mutta kun kyseessä on ohjelma, missä henkilö esittää useita eri hahmoja, useista eri taustoista, niin silloin se ei mun mielestä ole kyse siitä, että miksi hän ei saisi esittää myös tummaihosta, jos hän saa esittää intialaista tai jotain muuta vastaavaa. Niin silloin se, niin kun sä saat tehdä huumoria stereotypioista, jotka liittyy tummaihosiin, jos se on tavallaan tehty niin kun hyvästä taustasta, eikä vaan niin, että naurata, että kautta tummaihoinen, eikö, niin kuin näin. Joo, tuossa, oliko se nyt Tropical Thunder vai Tropic Thunder, siinähän oli tämä Robert Downey Juniorin hahmo, niin pisti blackfacein päälle ja sitten meni täysin hahmoon koko Metodiksi oikein. Sitten mä en itse asiassa edes muista, mitä tapahtui. Luulen, että olisi parempi, että mä pakitan ulos tästä muistelosta. Mä muistan. Mut ootko sä nähnyt lentokenttäsarjan? Lyhyprintin lentokenttäsarjan. En kyllä. Siinä ne kaksi jätkää. Pikku-Britannia, mikä se on suomeksi, niin nehän esittää vaikka mitä. Ja siitäkin ne on samanlainen kohdalla, kun esitetään, että ideologista, kun puhuu näin. Mutta kun siinä oli kaikki hahmot stereotypioita, en ole hirveän positiivisia, siis tavallaan kaikki. Nehän oli niin kuin, pointti ei ollut se, että nyt nauretaan eri kansallisuuksille, vaan se, että nämä hahmot esittää kaikki erilaisia stereotyyppisiä hahmoja, mitä löytyy lentokentältä. Se oli musta kaikista saa tehdä huumoria. Tätä ennen, justiinsa eilen, niin olin Fatih Ahmedin kanssa niin podcastissa ja me puhuttiin paljon hänen taustastaan. Hän on järvenpääläinen. Niin sä oot Riihimäeltä. Miten sun tämä kohtuuton, ja me puhuttiin myös mun
dramaattisesta tervokoskalaistaustasta. Taustasta, että kovia ollaan kaikki koettu kolmastien varrella, mutta sä tuot sen usein esiin jutuissa. Miten Riihimäki-lähtöisyys näkyy sun jutuissa? Se on siis ihan hämmentävää. Siis vaikka mä oon niin kuin asunut tosi monta vuotta kaikkialla muualla kuin Suomessa, saatika Riihimäellä, niin jotenkin se riihimäkeläisyys pysyy. Siis ehkä Riihimäkeä määrittää se, että se on pieni kaupunki lähellä Helsinkiä, mutta ei liian lähellä, että se olisi niin kuin käytännössä osa Helsinkiä, vaan se on just vähän semmoinen wannabe, vähän niin kuin Tervakoskikin varmaan, paitsi Tervakoski on vielä pienempi ja Sinilevä vesistön lähellä. Kyllä, se Sinilevä oli Alasjärvessä kova juttu ja sen lisäksi iso juttu on se, että Tervakoskelle ei vie raiteita, että jos sä haluat päästä sieltä hittoon, niin kannattaa ajaa ajokorttia. Totta, Riihimäellähän siis ennen vanhaan se oli siis risteilasema, että siellä kulki kaikki, no nykyään siitä pääsee tuollaisesta ohikulkuradalla ohi, ei tarvitse pysäyttyä. Mutta jotenkin se riihimäkiläisyys, kai se sellainen tietty pikkukaupunkilaisuus kuitenkin jää ihmiseen. Ja siis mä monesti sanon, että mä oon Riihimäeltä, tai asun Helsingin, mutta mä oon Riihimäeltä, koska Riihimäki on muutenkin, kun siellä on nyt niin paljon väkeä tullut Riihimäeltä, niin se on myöskin semmoinen termi. Mä en oikein sen kummemmin tiedä, miten se aina niistä tulee, mutta jotenkin se pikkukaupunkilaisuus, missä kaikki tuntee toisensa. Ja mä oon ollut Riihimäellä nuorisoteatterilla, missä kaikki tunsi nuorisoteatterilaiset. Ja se jotenkin vaan määrittää sua ihmisenä tosi vahvasti. Mä muistan, kun menin ekaa kertaa Ylelle johonkin prokkikseen. Mä kävelin sisään, niin yksi mies tuli esittelemään itsensä, joka oli prokkiksessa. Ja sit sanoi, oot säkin niitä riihimäkeläisiä. Niitä riihimäkeläisiä. Ja mä oon, joo, okei, okay. Ja that's it. Se on nyt siinä. Mä en tiedä, mikä tää on tää se riihimäkeläisyys, mutta. Mutta ehkä myös Suomessa muutenkin itse asiassa, koska näitä pikkukaupunkia on niin paljon, niin se tietty semmoinen, että jos mä sanoin, että mä oon Riihimäeltä, niin tosi moni pystyy samaistumaan äkkiä niihin asioihin. Tai ainakin näkee sen lähtökohdan. Niin sit jos sä olisit voinut sanoa Pieksämäen, Kouvolan, niin. Minkä ikinä Raahen, Uotnot. Kaikki vähän samanlaisia, niin kuin tiedät sä. Mutta Riihimäki on vaan ehkä tällä hetkellä vähän tunnettu, kun sieltä on tullut paljon tunnettuja henkilöitä viime aikoina. Niin. Ketä sitä tunnettuja mä oon missannut? Siis ihan meidän isä on hirveän tunnettu. Sakolla töissä. Me puhuttiin eilen edellisessä podcastissa Fatin kanssa paljon uskon asioista, tai pikemminkin niiden puutteesta. Sä oot muistaakseni aika paljon myös käsitellyt lavalla uskon asioita. Miten sä käsittelet niitä silloin, kun sä käsittelet? No, mä olen ateisti ja se on mun mielestä vaan, niin sitä ei tarvitse mun mielestä sen, kun me, jotkut ei tykkää sanoa me ateisteja jostain syystä. En mä tiedä, mistä se johtuu. Eihän se, että jos nyt on ateisti, niin tarkoitan, että joku muu ei saa sanoa joku muu asia. Mutta mun mielestä myös asioista, mitä tavallaan tietyssä mielessä vielä, että ainakin päivänä Suomessa vähän jännitetään, mistä on hyvä puhua. Ateismi, feminismi, niin kuin kasvissyönti, riihimäkeläisyys, mitä nämä nyt on nämä tämmöiset niin pienet tabut. Mun mielestä siis asioita, no niin kuin mä sanoin, että mä kirjoitan juttuja mun omasta elämästä, niin mä en välttämättä lähde niin kuin julistamaan mitään, mutta mun mielestä myöskään mitään asioita ei pidä himmailla eikä pidä jättää. Tai jopa kyllä jotain asioita voi tuoda esille, siis ei sinällään niin kuin missään julistamistarkoituksessa, mutta miksi mä jättäisin kertomasta tiettyjä asioita, mitkä on tärkeitä mun elämässä ja mitkä on mun mielestä myös niin kuin hyviä asioita. Pystyisitkö sä sitten taas kirjoittamaan täysin toista näkökulmasta, että jos nyt iskisi paikka, että sun pitäisi käsikirjoittaa niin kristillistä komiikkaa telkkarisarjaan, niin... Tämä on muuten aika mielenkiintoista, koska mä oon tehnyt siis muutamia pilottikäsikirjoituksia. Ja me tehtiin yhtä sellaista pilottikäsikirjoitusta, missä käsiteltiin Suomen historiaa ja lallia ja uskontoa. Ja kyllä siinä joutuu niinku käyttää sitä... No, käsikirjoittajana sun pitää osaa katsoa asiat monelta puolelta. Itse asiassa myös improjana sun pitää osata käsitellä asiat monelta puolelta. Kyllä mä oon esittänyt hyvin vahvaa uskovaista tai natsiakin on ja kaikkea muuta. Että kyllä sun täytyy niinku osata samaistua siihen toiseen puoleen. Mutta on se nyt kieltämättä, jos varsinkin on vahva ateisti, niin on se vaikea niinku silleen... No, en mä tiedä. Jos TV7 soittaisi ja kysyisi, jos mä haluaisin kirjoittaa käsiä, niin katsotaan sitten, mitä sitten tulee. Riippuu, että kauan on ollut edellisestä keikasta. Katsotaan. Toi on ihan mielenkiintoista, koska täytyy nyt osata niinkin päin katsoa. Aika paha. En tiedä, osaisinko sä myös olet vahva ateisti. Mä en hirveästi niin kuin käsittele sitä niin kuin julkisesti, mutta kyllä mä uskon, että mä pystyisin jollain tavalla niin kuin
samastuun siihen, että niin kuin, okei, että mitkä asiat sun tarvii hyväksyä, jotta sä päädyt tähän näin. Ja ihan samalla tavalla niin mä uskoisin, että vaikka niin kuin, okei, että mä en ole kasvissyöjä, niin että jos olisi aatteellisesta syystä kasvissyöjä, niin millaisen hahmon mä kirjoittaisin tällaiselle niin, että se ei menisi tällaiseksi niin kuin karikatyyriksi tai ihan pinnalliseksi. Koska siitä toimii mun mielestä, kun tämä on totta, mikä muu on totta. Eli nyt jos mä oon kasvissyöjä, okei, tämä on totta. No mikä muu on totta? Mä oon sen takia kasvissyöjä, että mä tykkään eläimistä. Okei, no tämä on totta. Niin kun, tällä ajatusmaailmaahan sä pääset siihen, kun eihän sun tarvitse seistä. Eihän mä näyttelijänäkään ole kaikkea sitä, mitä mä esitän. Mutta niin. Mutta toisaalta stand-upissa on ehkä sen niin kun vahvempi rehellisyyden kulttuuri, että hirveän harva ajaa lavalla tai kertoo lavalla sellaisia asioita, jotka on niin kuin ihan suoraan omaa lähestymistapaa vastaan. Että niin, koska siinä on jo jonkin verran semmoinen, tai no jos mä nyt esittelen itse, moi mä oon Ulla Virtanen ja sitten mä alan kertoa juttuja. Ja varsinkin jos siellä on siis periaatteessa totuuspohja kaikessa muutenkin, niin olisi se tosi outoa yhtäkkiä vaikka rupeaa puhua siinä kesken kaiken, että ja koska Jumala loi maan, niin niin kuin siis silleen, että se olisi, kun se kuitenkin tavallaan tulee mun suusta, vaikka eihän se hahmo siellä lavalla ole täysin minä. Eikä ne ihan kaikki, niin kuin, vaikka mielipiteet on omia, niin niissä saattaa käristetty niin kuin, joku. Mulla on semmoisia, mä en esimerkiksi niin kuin näe oikeasti hirveästi eroa miesten ja naisten välillä. Siis totta kai on biologiset jutut mun mielestä enemmän erot on yksilöiden välillä. Mutta on mulla punchlineja, missä jotenkin korostetaan jotain tiettyä stereotypia, joka liittyy miehen tai naiseen. En mä mielestäni sillä kannata sitä, kun se juttu ei ole semmoinen, mutta onhan maailmassa tällaisia stereotypioita, niitä voi nostaa esille. Joo, ja sitten on juttuja, jotka niin kuin ihan hyvin leimallisesti on, että niin kuin yli 2-metrisiä naisia on, mä en tunne ainuttakaan, mutta yli 2-metrisiä miehiä taas sitten tiedän. Mm. Että niin kuin on sellaisia, että kun mennään riittävän pitkälle, niin sitten jo se niin kuin massojen ero on. Mulla oli tossa joku pointti, mä tiputin sen ja se särky maahan. Mutta sä halusit kertoa, että yli 2-metrisiä naisia ei oikein oo, Jolika. Joo, siinä on varmaan joku hemmetin fiksu ajatus ollut taustalla, mutta se särky tuohon, tipatsi tuohon. Se on tossa. Ei se mitään, se oli kaunis ajatus niin kauan kuin se on. Kyllä. Nyt tulee varmaan vihasta palautetta, että mitä sä sanot, että kaikki naiset on pätkiä. Niin, miksi sä väität? Mä olen 177 senttiä, mä olen kasvanut 2 senttiä aikuisiällä. Eli miksi sä väität, että kaikki naiset on mitä? Juuri näin, niin. Koska mä oon sua pitempi. Ootko? Sentin. Oh, no vau! Se kyllä on heikko nainen helppo olla kyllä tässä. Kyllä se. näin se toimii. Sellainen, mikä lavalla on poikkeuksellista myös, niin on se, että niin kuin miehiä on paljon enemmän komiikassa kuin naisia. Miksi? Mä mietin sitä, että mun siskon tyttö ja poika, tämä tyttö on semmoinen 7-8-vuotias, niin se laittoi mulle valokuvan itsestään, kun se esitti Harry Potteria. Niin silloin oli lasit väärinpäin ja se oli joku taikasava kädessä ja se oli niinku todella siis niinku sellainen pahimman luokan Pirkka-Pekka Petelyys-hahmon näköinen. Tiedät, niinku oikein sellainen ääkkäkätäjä näköinen. Mä naurattin sen hirveästi ja sitten mä ajattelin, että hän ei, kun ton ikäiset jo alkaa olemaan vähän sellaisia, niinku, että pitää tietyllä lailla käyttäytyä olla niinku ympäristö sanoo, niin mä ajattelin, että hän ei ole vielä niinku sitä mitään häpeätä siitä, että se näyttää. Se näytti hirveän hauskalta ja se tiesi sen, kun se teki sen. Ja mä ajattelin, että toi on siistiä ja toivottavasti toi säilyy, koska me tytöt saadaan tosi paljon vielä tänäkin päivänä silti kehuja enemmän siitä, että miltä me näytetään tai näin poispäin, kuin siitä, että ollaanko me hauskoja. Esimerkiksi meidän improkeikkojen jälkeen välillä, niin joku on tykännyt keikasta tosi paljon ja se sanoo, tässä mun mieskollega vieressä, se sanoo, oli tosi hauska. Ja mulle sanotaan, että näytti tosi hyvältä. Se oli tosi hauska myös, niin kuin, okei, jos mä olisin ollut vaan tosi paska, niin se ei näyttänyt vaan näytti hyvältä. Mutta siis pointti on se, että mäkin olen ollut kuitenkin ihan onnistunut sillä keikalla. Niin ensiksi silti yleensä sanotaan, että sä näytti tosi hyvältä. Mä tykkään siitä, miten palo taittaa. Hyvä, koska mä 2 tuntia hikosin tuolla sen takia, että toivon, että mä näytän mahdollisimman hyvältä vaan täällä lavalla. Niin kun mä toivon, että mä saan vaan istua penkille ja näyttää hyvältä. Niin kun, tavallaan se on jännä. Mä uskon, että kukaan ei tee sitä tahallaan. Mutta me ajatellaan naiselle paremmaksi määräksi, että sä oot niin kun nätti tai jotain muuta.
kuin esimerkiksi hauska. Ja mä en oikeasti usko, että se on vaan se semmoinen, niin kuin, se ei välttämättä tule edes mieleen tietyssä mielessä kaikille, että hetki mä voisin myös olla hauska. Siis, Ootas, mulla menee kirjoitus. Mun suunnitelma meni uusiksi. Ja oikeasti, että mitä hiusväriä käytät ja onko kulmat nypitty ja niin. Miksi naisia on vähemmän kosmetiikassa? Ei kosmetiikassa. Miksi naisia on vähemmän kosmetiikassa? Näin. Se on tietenkin, me ollaan vähän hemppiä. Tämä kysymys on komediassa. Mä luulen, että toi on se syy siis tosi paljon toi, että naiset ei, niinku, ei niinkään. Se ei ole meidän niin kuin meriitti tietyssä mielessä. Ja sitten mulle on esimerkiksi sanottu, kun mä pidin breikkiä stand-upista, sitten kun mä tulin takaisin tekemään, niin mulle sanoo kollega, että ootko sä nyt sinkku, kun sä tulit takaisin tekemään stand-upia. Ja mä olen, että siis oikeasti mä käytän tätä stand-upia vaan siihen, että mä tuun pokaan miehiä, koska tää on ihan hirveen helppo laji siinä. Kyllä tonne lavalle menee mieluusti kuolemaan, jotta voisi saada joku miehen, että sit voi taas vetää sit pois. Mutta siis niinku, se on sellaisia omituisia ajatuksia jotenkin siitä naisesta komediassa. Mä uskon, että se on yksi, koska mä en oikeasti usko, että siihen on hirveästi, ei siihen mitään oikein muuta syytä. Naiset on ihan yhtä hauskoja kuin miehetkin, mutta se on vaan, se ei ole niinku niin iso meri. Sitten toinen, mitä mä oon muuten huomannut, on, mutta tein semmoisen vähän pidemmän setin stand-upia tuossa puolet sitten. Ja sitten yksi palaute oli, että oli hirveän hauska, mutta oli tosi paljon naisten juttuja, niin kuin mulla mieheltä. Sitten mä mietin, mitäs mun naisten jutut on. Sitten mä mietin, että mä puhuin karaokesta, mä puhuin Ruotsin laivoista, mä puhuin, niin kuin, että siellä ei oikeastaan ollut hirveän monta, niin kuin, mä en puhunut menkoista, enkä tisseistä, enkä synnyttämisestä, niin kuin, oikeastaan niin paljon niin kuin silleen mitään. Jotain poikaystävä juttu, mutta mä en niin varsinaisesti puhunut PMS-oireista. Ja sit mä taisin sen, että oikeastaan mä en tainnut vaan mun poikaystävä selittää. Eli mies kertoi mulle, kun mä en ymmärtänyt. Mies kertoi tällaista niin loogis-matemaattista juttua. No, hirveen vaikea mun käsittää sitä, kun mä mietin vaan pinkkejä värejä. Mutta onneksi mies selvitti, että kyseessä on se, että tavallaan huumori monesti ajatellaan, että se on miesten laji. Joten kaikki, mitä nainen tekee siinä, niin on niin tavallaan poikkeamaa, joten siitä tulee naisten juttu. Mutta jos mies kertoo lapsista, isyydestä, niin se on niin kuin komedia. Mutta nainen kertoo äityydestä, niin nyt mentiin naisten juttuihin. Ja se on aika jännä. Joo, eikä niinku ikinä tule sellaista kysymystä, että niinku, voiko mies olla hauska? Ei koskaan, missään ei koskaan pystytä, voiko mies olla hauska. Voi se. Eikä kukaan ole tituleerannut ketään mieskoomikoksi. Niin se on, siis, se on erikoista. Siis tavallaan, että se on, niinku, se on aina niinku se alta vastaava osa. Ja siis totta kai ei kaikki noista hauska, ei kaikki miehekään hauskoja. Ja siis myös tuommoinen hauskuushan on tosi niinku, mielipidekysymys myös. Ja sittenhän se riippuu illastakin, että sen samat jutut ei toimi parhaalla koomikolla joka ilta. Niin kuin, että. Mutta että se on mielenkiintoinen se sellainen. On mutkin kuulutettu lavalle, että seuraavaksi tulee Ulla Virtanen, että hän on ihana ja kaunis ja hänellä saattaa olla mekko. Siis, ja tässä on niinku, tää oli vaan tietenkin, että miksi hänellä saattaa olla mekko. Ei voi ikinä ole mekkoja, vaan koiskin, niin miksi pitää kertoa. Niinku tavallaan, mutta siis tiiätsä. Se on sama kuin, että hei, Hekkalehto tulee lavalle ja hänellä on tennarit todennäköisesti. Niin, niinku samalla niinku piipatipaapati, mutta jotenkin se oli se vihjaus siihen niinku naisseuteen, mutta niinku. Seuraavana Ulla Virtanen ilman Y-kromosomia. Niin, tadaa! Katsokaa, hän on ihan puutteellinen. Siis, se on vaan erikoista se on. Jos katsoo miehestä näkökulmasta, sitä välillä on vähän sokea sille myös. Varmasti, että koska eihän voisi miehenä, ethän se näe sellaista, kun se ei tavallaan tule niin vahvasti. Se ei tule sun. Niin, no, mulla ei tule hirveästi sitä, että kun mut aina vaan käsitetään mun sukupuolen kautta. Niin. Vaan niin kuin mä on sillä, että kaikki mun jutut on sillä, että okei, justin se tuossa edellisessä podcastissa puhuttiin, että niin kuin mä en ole niin kuin mitenkään pitkä, lyhyt, laiha, lihava, no sanallisesti lihava, mutta niin. Tämä on pitkä, se on pidempi. Niin, no, mutta mieheksi keskivertomittainen täsmälleen. Okay. Mä ainakin niin kuin siihen aikaan syntyi, että nykyiset, jotka saa parempaa ruokaa ja nuukki ei vähemmän Tervokosken piipun saasteita, niin Antoni Terikeppäriä, mutta se vaan, niin. No ei, siis kyllä postikki oli Tervokoskalla se juttu enemmän. Terikeppäri oli liian kallista. Terikeppäri oli liian laimeita. Niin kuin,
siis hyvänä aika postikkihan on sellainen, että kun sä avaat sen, niin, niin koko luokka tipahti. Mä en tiedä, kato, kun mä en haistanut liimoja, niin kaasta. Ah, eli sä et ole Riihimäessä Peltosaaresta kotiin. Mä en ole Peltosaaresta, mä olen Hirsimäen puolelta. Mikä on vähän sitten parempi jo sitten. Teillä oli niin kuin väritelkkari ja kaikki. Meillä oli. Meillä oli ja Nintendo 64. Oho. Joo, mutta mä en ole Uimalan väestä, mikä on sitten taas käsittääkseni vielä vähän parempi. Okei. Okay. Mitä olisi niillä kaapelitelkkari? Varmaan ja uimahallille vieressä, vai se ei muuta. Uimahalli. On vähän parempi kuin tosiikista ollut. Joo, joo. Sellainen mies, jolla ei ole mitään niin kuin sellaista täysin poikkeuksellista jotain yhtä ilmeistä piirrettä. Ja siinä on se, että pääsee vetämään niin kuin täysin tyhjälle niin kuin kankaalle maalaamaan. Ei ole silleen, että kun Fatin tapauksessa todettiin, että niin, jos on jossain vähän kauempana, jossa ei ihan hirveästi niin kuin arkipäivässä ole tyyppejä, jotka niin kuin näyttää silmin nähden erilaiselta, niin ei aluksi tarvitse todistaa, että hei, että by the way, mä oon niin kuin normaali kaveri järven päästä, mulla on nyt vaan sattu olla enemmän pigmenttiä, ja voidaan ohittaa tämä ja nyt mennä tuohon huumoriin. Niin... Ja naisilla se on sitten se pelkkä, että sä oot nainen. Vaikka en mä siis, ja se ei ole musta mikään uhriutuminen tai mikään semmoinen, mutta se on musta ihan niin kuin olemassa oleva tekijä. Ja se on niin kuin semmoinen asia, mikä pitää tiedostaa. Ja mä ymmärrän sen, että just nimenomaan ns. Keskiverto mieskoomikko ei sitä näe. Eikä ehkä osaa ottaa sitä niin vakavasti. Ja sen takia saakin välillä kuulla sitä, että älä ota asioita niin vakavasti, että se on vaan huumori. Mutta kun se ei ole huumori, jos se on niin kuin toistuvaa, ja se jotenkin vähän kuitenkin vaikeuttaa sun duunia. Ja jos se ei ole niin kuin hyvän tahtosta. Niin, ja siis semmoista, niin kuin, siis yhdellä keikalla mä kuulin, olisi 3 vai 4 kertaa sen, kun mä stressasin sitä, että mulla oli jotain uusia juttuja, niin mulle sanottiin 3 vai 4 kertaa, ei se mitään, sähän voit aina näyttää sun tissit. Niin kuin, joo, hyvä, tämä on vitsi, he tarvitti kaikki vitsi, mutta kuulin kaikki sanoi sen. Ja vähän silleen, että sanoit sä sitten miehelle, että sä voit aina näyttää sun kikkeli. Niin kun tiedätkö, että sitä... Joo, no niin, mutta sitten. On siinä hyvä, sä sanot sitä aina. Ja mutta siis tavallaan kyse ei ole siitä, että siinä niin vedettäisiin jotenkin niin kun, tiedätkö, herneet sillä lailla nenään. Mutta ne on tarpeettomia ennakkoasetuksia, mitä laitetaan ihmisille sen takia, vaan mikä niiden sukupuoli tai joku muu määrite on. Niin se on vähän silleen turhaa. Niin, ja siis mikä tahansa tollainen... Vaikka ei ole niin kuin, mikään yksittäinen tapaus ei ole sellainen, että nyt, mutta sitten kun niin kuin 50 kertaa tönästään niin kuin pikkusen, niin se on pahempi kuin kerran tönästään kunnolla. Ja kun naiset tekee sitä välillä itselleen sitä harmia, että toiset tosiaan, että no ei mua ainakaan ole koskaan niin loukattu, että kyllä mäkin olen kuullut, mutta ei ole koskaan mua haitannut. Ei se ole kyse siitä, että oltaisiin jotenkin vihaisia, että ollaan niin muristaisia, vihattaisiin kaikkia miehiä, ei mitään semmoista tietenkään, vaan se on vaan se, niin kuin ehkä se, että miksi olettaa näin, ajatellaan, että kaikki on koomikoita. Sitten sä teet työtä hyvää tai huonoa. Totta kai se, että sä oot nainen, niin sä näet asiat, semmoisia kokemuksia, mitä sä oot kokenut elämässäsi. Ja jos sä oot niinku mieshenkilö, niin sulla on tietynlaisia kokemuksia, mutta ei se niinku tarvitse määrittää sua täysin, eikä sitä sun lajia, mitä teet. Ja tässä on sellainen hassu piirre, että joku jossain artikkelissa mä luin, että on niinku tällainen niinku marginaalisempi juttu kuin naisten tekemä komiikka, koska naisihan nyt loppupeleistä on vaan 50% väestöstä. Niin sekin jotenkin, niin siis, että ei tämä edes naurata kaikkia. Koska... Porukkaa puhuu sukupuolista eri tavalla, että niin kun miehet on komiikassa defaulttiasetus, vaikka miehiä on 50% maailmassa ja naisia 50% maailmassa, mutta jotenkin niin kun komiikka koetaan sellaiseksi, että no siis totta kai sen takia koetaan, kun mitäköhän nyt olisi 80% miehiä tai ellei enemmänkin. Mutta se on musta erikoista, vaan siis se semmoinen, niin kuin, että siis kun se on, että miksi, mä ymmärrän, että miehiä on enemmän, mutta että tavallaan vaikkakin on sitä mieltä, että naiset ja miehet on hyvin samanlaisia, me ollaan yksilöitä, joilla on meidän yhteistä, on tietty biologisia eroja, miksi se pitää olla niin kuin, miksi pitää olla joku default-moodi ja siitä sitten niin kuin tällaiset poikkeamat. Niin tuolla, että eikö ihminen pysty käsittelemään, kun lavalla on yksi koomikko kerrallaan, niin sen juttuja vaan niin kuin jonkun ihmisen tapana kertoa juttuja. Miksi se tavallaan sitten niin kuin sit silleen niin kuin putoaa siitä silleen, että katsotaan näitä vähän eri kulmat nyt vaan, koska tässä on tämmöinen poikkeama. Tätä on jotenkin kauhean vaikea käsitellä, koska tämä on jotenkin vaikea käsittää, ehkä kun asioita ei ehkä itse näe sillä lailla. Niin ei niin tajua sitä, että joku voi olla yleisössä ja katsoa, että no nyt tulee nainen, no nyt ei varmaan naurata niin paljon, mutta koitetaan nyt ymmärtää.
Niin kuin, varsinkin kun sitten vielä tämä, että niin, että sä et ymmärrä naisten juttuja, että miesten juttujahan ymmärtää kaikki. Koska naiset synnyttää miehiä, kaikki naiset synnyttää miehiä, niin ne ymmärtää kaikkia miehiä. Mut et miesten, ja kaikki naiset synnyttää. Ja kaikki naiset synnyttää, totta kai, ja miehiä. Mutta sitten niin kuin kaikki, että sitten naisten juttuja on vaikea ymmärtää, kun eihän me voida lukea teidän naisten päätä, me miehet. Paitsi, että meillä on äitiä, siskoja, kavereita, tyttökavereita. Ja nainen ei ole mitenkään sehän niin kuin hirveän myyttinen hahmo, että niin kuin, mä oon nähnyt useita. Sä oot nähnyt useita? Ootko jutellutkin monen kanssa? Mä oon jutellut monen kanssa. Tää ei ollut nyt eka kerta, kun sä jutellut. Tää ei ollut ensimmäinen kerta, mä vähän valmistauduin kotona tein muistiinpaino. Se tekee lapsia, se saattaa tehdä ruokaa. Puhun näistä asioista. Jos ei muuta, laita pinkit vaatteet. Mutta se on niinku sen takia se on musta outo, niinku se lähtökohta. Niinku se, kyse ei ole mikään, että nyt tuli yhtäkkiä yksisarvinen huoneeseen. Mitä keskustellaan yksisarvisen kanssa? Me molemmat käsitellään niin kuin, omaehtoista lapsettomuutta aika paljon niin kuin tuossa komiikassa. Millainen fiilis sulla tulee niin kuin muiden lapsijutuista, koska ne, joilla on lapsia, niin ne ymmärrettävästä syystä, koska ihminen kertoo siitä omasta elinympäristöstä ja toisten elinympäristössä vaan nyt sattuu olemaan non-stoppina lapsia, niin miten sä suhtaudut tämän tyyppiseen komiikkaan, joka on ulkona sun normiarjesta? No siis se, että mä en itse, niin kuin, että mulla ei ole lapsia tai mä valin, että mä haluan tehdä lapsia, niin kyllä niin kuin esimerkiksi kyllä mä käsittelen jonkun verran mun siskolapsia esimerkiksi. Koska siis lapsethan on niin kuin hirvittävän hauska asia maailmassa. Mutta se, että niin kuin, joku ei valitse tehdä lapsia, niin se tarkoittaa, että se voisi niistä puhua. Tai sitten toinen juttu on muuten jännä, että jos ei sulla itsellä lapsia, sä et saisi tehdä huumoria lapsista. On niin kuin omituinen olettamus myöskin. Niin kuin se, että ihan kuin se, että sä olet valinnut, että sä et tee lapsia, niin olisi jotenkin niin kuin jälleen kerran semmoinen, että sä olisit silleen, että hyi lapset! Se on vaan sun valinta. Sekin on erikoinen asia. Että niin kuin lapsihuumoria on tosi hauskaa. Aina, että sitten totta kai ainahan niin kuin helposti, että jos sulla nyt on lapsia, niin jos on koko huumori perustuu pelkästään lapsiin. Mulla tulee aina välillä semmoinen olo, että löytyisikö jotain muutakin vastaan. Sulla on varmaan muitakin kokemuksia. No sama fiilis tulee justiinsa, kun on vaikka toi Eliza Schlesingerin uusin spesiaali, jossa se ensimmäinen juttu muusta aiheesta, kun miehet on tällaisia, naiset on tällaisia, niin ensimmäinen juttu muista aiheesta tulee lopputekstien jälkeen. Niin, se on niin, yli tunnin spessu. Niin, sillä tavalla, että mä ymmärrän sen, että se on iso juttu, mutta ei siitä tarvitse koko aikaa niin kuin pelkästään puhua. Että se on ehkä helppoa tietysti mielessä semmoinen, koska aika moni on vanhempia, niin sitten siinä on helppo samaistua, niin sitten puhutaan paljon vanhemmuudesta. Tai just miesten ja naisten erosta, tai jos sä oot ulkomaalainen koomikko, monet puhuu tosi paljon siitä, että kun suomalaiset on tällaisia. Niin kun, mitkä on hyviä vitsejä, on hirveästi hyviä huomioita, mutta mun mielestä mikään, kenenkään pitäisi rajoittaa itsensä vaan yhteen aiheeseen, mutta ei mua siis silleen, se, että mulla ei ole lapsia, niin mua ei loukkaa, jos joku tekee humoria lapsista. Mulla on yksi juttuaihe jo siitä kuinka niin, se ei ole iso osa porukkaa, mutta siellä on sellainen niin kuin pieni siivuporukka, ja mä luulen, että sä oot törmännyt tähän samaan porukkaan, että kun kertoo tälle pienelle siivulle, että on aktiivisesti päättänyt, että ei hanki lapsia, niin tää pieni siivu ottaa vähän nokkiinsa. Joo, tää on musta omituista. Niin kun eihän mä suutu, jos joku sanoo, että olen ajatellut hankkia lapsia. Ahaa, niin kuin, en tiedä mistä onkaan, mutta jostain loukkaan, se on omituista. Olen tehnyt elämässäni valinnan, joka on erilainen kuin sun valinta, ja mä en aio työntää. Sun mitenkään. Mä en aio työntää tätä mun valintaa kenellekään. Se on musta erikoista, mutta lapset on tosi vahvasti semmoinen, että siitä niinku loukkaannutaan. Mullekin on nimenomaan sanottu, että mä en sais tehdä naisena huumoria lapsista, koska mulla ei ole niitä, ja varsinkaan, koska mä en aio hankkia niitä. Mutta niin kuin, jos mun elinpiirissä on, me kaikki tunnetaan joku lapsi, yksi lapsi, joku lapsi jossain, niin miksei niistä asioista saisi puhua, tai sä näet lapsia, tai sä tullut töissä lasten kanssa. Niin mä en ymmärrä, miksi se, että ei omaa niitä, niin kuin, tavallaan, että sitähän mä en saisi tehdä miehistä huumoria, koska mulla ei ole penistä tietääkseni. Onko minkä tarkistuksella? En varma. Kannattaa varmistaa. Mä varmistan, eikö mä jatkan, mutta niin kuin, tavallaan, siis kyllähän sun täytyy pystyä tekemään kaikesta huumoria, koska sähän näet näitä asioita maailmassa. Peniksiä. Joskus on nähnyt. Joskus on nähnyt minäkin semmoisia. Kyllä, internetissä. Joo, internetissä. Siellä näkee lapsiakin.
niin näkee. Mutta yleensä toivottavasti eri sivustoilla. Mä rupasin kanssa miettiä, että kuulutti ihan. Kuulutti vähän nyt sadetakki jutulta. Poittaa. No, no. Me kannustan viikä tämmöiseen tekoon. No niin. Älkää tehkö lapsia. Tämä oli se, mitä me yritettiin sanoa. No tavallaan älkää tehkö, koska maailmassa on ihan hirveästi siis ylipopulaatio. Tavallaan siis parempi tekohan olisi se, että adoptoisi lapsia. Joo, mulla on muutama tuttu, jotka on adoptoinut lapsia. Mä oon aina sanonut niille, että niin kuin, mä en sitä ajattele tosta kulmasta, vaan se, että mä en itse tekisi tota, mutta mulla on niin kuin hullut respektit kaikille, jotka tekee sen. Että lapsi on aika iso kompastuskivi, niin kuin, kun mä oon huomannut nimenomaan stand-upissa. Sieltä tulee aika iso just toi vastarinta, että jos sanoo, että mä en halua lapsia. Niin se koetaan lauseena, mä vihaan kaikkia teitä, kenellä lapsia, mikä on niin kuin tosi outoa. Siis, että mä vihaan kaikkia tasaisesti. Niin mä vihaan ne kaikkia, ei mitään hätää. Myös te lapset ovat, mä vihaan myös teitä. Ei mitään hätää, itseäni vihaan suunnattomasti. Niin kuin, tasaisesti kaikille. Niin, tasaisesti kaikille. Kun me pyöriteltiin tuossa äsken maailman asioita, sä oot tehnyt myös englanniksi sekä impro- että stand-up-komiikkaa. Miten sun jutut eroo englanniksi? Mulla on itse asiassa suhteellisen helppoa tehdä englanniksi, koska ne ei... Kun mä en tee esimerkiksi one-liner-huumoria tai sellaista, niin se kääntäminen ei ole kauhean vaikeaa. Mutta tavallaan se punchi on siinä niin kun toteamuksessa sinällään jo. Mulla ei ole huumoria, mulla ei ole punchia, se on hirveän helppo kääntää. Se on pelkkiä vaan setup, joka on heti, niin se on hirveän hauskaa. Onko se tällainen niin kuin komiikan värityskirja, että yleisö voi sitten säättää sen punchline? Ja tämä on se piiii. Noin, oliko hauska. Mutta siis mun on aika helppo kääntää niin, kun ne on sen tyyppistä juttua siis suurimmassa osaksi. Ne enemmänkin perustuu aitoon reaktioon tai jollain lailla aitoon reaktioon, niin sen takia niitä on ehkä helppo kääntää. Mä välillä olin sitä mieltä, että mun oli helpompi tehdä englanniksi. Mä en ehkä, koska se kieli on sujuva, mutta se ei ole kuitenkaan mun äidinkieli, niin sit mä jotenkin ehkä mut puuttuu joku tietty varautuneisuus tai joku ylianalysointi sen kanssa. Mä menen aika sitä viiviksellä. Mut sit on juttu kyllä myös se, että siis esimerkiksi Suomessa, kun sä esiinnyt enkuklubeilla, niin siellä on tosi paljon ulkomaalaisiakin. Ja sit suomalaiset, jotka menee silloin ulkomaalaisten kanssa, niin ne on kaikki jotenkin vähän aktiivisemmin mukana. Siis siellä on helpompi esiintyä, koska jengi uskaltaa nauraa esimerkiksi ääneen. Mitä ne ei uskalla. Niin kun Suomessa saattaa yleisö nauttia suuresti, eikä sieltä kuulu hirveästi niin kovaa ääntä versus ulkomaalaiset uskaltaa ehkä vähän enemmän. En tiedä, onko sä huomannut tämmöinen? Mä oon huomannut, että niin kun vähän paskempi juttu huonommin esitettynä menee läpi englanniksi. No mutta riittää mulle. Mikä niin kun on mun mielestä tosi outoa, mutta mä oon huomannut myös sen ilmiön. Mutta se on ehkä suomalaisessa, kun sit jos jännittää kieltä ja miettii ymmärränköhän mä näen, sitten nauraa vähän niin kuin silleen mukana varmuuden vuoksi, se on ihan sama, onko se tuli hyvä. Ei, mutta et on siellä erilainen, niissä on erilainen buuki niissä keikoissa. Tuolla meidän etelänaapurissa Virossa mä juttelin tyyppien kanssa, jotka niin esiintyy lähes pelkästään Virossa, lähes pelkästään virolaisille, mutta ainoastaan englanniksi. Ja mun oli hirveän vaikea ymmärtää sitä, ja se ei ollut niinku mikä... Oliko ne siis niinku virolaisia? Virolaisia, äidinkieli Viro, asunut Virossa koko elämänsä, mutta niinku esiintyy englanniksi. Ja mun oli hirveän vaikea ymmärtää, että niinku, miksi he kokee näin voimakkaasti sen, että niinku englanti on heille se stand-upin kieli. Siellä on siis paljon myös se asia, jotka tekee viroksi sitä. Ja niinku, sikäli kun mä ymmärrän, tai siis en mä sitä kieltä ymmärrän, mutta mä ymmärrän yleisön reaktiot, niin näyttää tekevän aika hyvin vielä sitä. Niin että mun mielestä pitäisi olla siitäkäänkin, että niinku esikuvia puuttuu tai tolleen. Erikoista. Mä en tiedä, onko siinä joku semmoinen... Vähän niin kuin jossain vaiheessa kaikki suomalaiset artistit tekee englanniksi musiikkia, kun se on vähän hienompaa. Niin joku, siis, se on aika erikoista. En mä haluaisi tehdä vaan englanniksi. Toki mulla se englanninkieli on vähän semmoinen, että se ei kummassakaan kielessä niin kuin estä sitä lavalla hetkessä olemista. Että mun ei tarvitse niin kuin jännittää esimerkiksi, jos joku huutaa mulle jotain englanninkielisellä keikalla yleisöstä, että mä pystyn vastaamaan siihen, että se tavallaan ehkä niin kuin tasoittaa noita kahta kieltä, että mä en pelkää sitä, niin kuin sitä live-tilannetta tavallaan. Mutta niin, mielenkiintoista.
olisikohan tuossa sitten se, että niin kuin jollain niin kuin rockiartisteilla tai poppiartisteilla, kun ne isot idolit ulkomailla on englanninkielisiä, niin sitten ajatellaan, että niin voi, jos itse lähtee tekemään englanniksi, niin se olisi jollain tavalla coolimpaa. Me puhumme nyt juuri sinulle, Ilkka Alanko. Ja sitten ne rupeaa kaikki kuitenkin laulaa suomeksi, niin kuin Anna-Abre. Mutta kuten Ilkkakin tätä nykyään. Niin, Ilkka ja Anna, me puhumme teille. Mutta he aina kuuntelee näitä. Joo, mä lähden siitä oletuksesta, että niin kuin jokainen, joka kuuntelee mun podcasteja, niin jokaisella jaksolla on pikkusen toista sataa kuulijaa, niin mä lähden siitä oletuksesta, että kaikki on julkkiksia ja tärkeitä henkilöitä. Ilkka Alanko, Anna Abreu, Antti Tuisku. Jotka kaikki on tunnettuja niin kuin suomenkielisen komiikkapodcastiin. Komiikan kirjoittamista kertovien podcastien ystäviä. Mutta nyt jos Ilkka Alanko tai Anna Abreu tai Antti Tuisku, joka on muuten tehnyt musta ihan siistin comebackin niin kuin Antti yleisölle. Joka tapauksessa, niin jos te kuuntelette, niin otatteko Henkkaa yhteyttä? En mä tiedä, mulla ei ole hirveästi sanottavaa teille. Ei, mutta että... Muuta kuin, että puhukaa suomea. Niin, mutta Anna, se on itse asiassa ihan... Siis sehän on ihan kiva se Annan uusi biisi, kun se laulaa suomeksi. Why not? Mulla ei minkäännäköistä mielipidettä, kun mä en kuulu. Niin, no, Spotify sitten. Hetkinen, onko se se Vandana? Okei, mä oon kuullut. Mulla ei siltikään mielipidettä. Ei se haittaa. Ei mulla yleensä kyllä hirveästi näistä. Mulla yleensä aina, kun puhutaan musiikista, multa löytyy mielipide. Väärässä voin olla, mutta mielipide löytyy. Niin, mutta se on mun mielestä elämäohjelma muutenkin, vaan aina mielipide. Ihan sama. Mä en välttämättä edes oikein se aiheeseen, mutta mielipide kuitenkin. No, eikö tämä ole internet-keskustelupalstojen sääntö? Että siellä suutu ja sitten on joku mielipide. Suutu, mielipide. Se, että liittyykö se mitenkään aiheeseen, niin... Mun suosikki oli joku aihe, mikä liittyy jotenkin lapsiin. Mä en muista, mikä se aihe on. Ihan sama mikä. Sanotaan vaikka joku, että Suomessa on koulunkäytiin panostetaan enemmän. Joku kirjoitti kommenttipalstaan. Tai se oli jotenkin se liittynyt, kun siinä oli vain joku lapsi, hemmetin, Linnanmäki on auennut tai joku. Joku oli kirjoittanut kommenttipastaa, entä Eerika 8 vuotta, siis tämä, joka kuoli silloin. Miksi? Niin kuin tavallaan, mä ymmärrän, että on hirveän surullinen asia, mutta miksi tälle henkilölle, joka Facebook-profiililla kommentoi, miksi hän kukin tarvetta kirjoittaa, entä Eerika 8 vuotta? Lukiko sen nimen vieressä niin kuin noilla iltapäivälehtien keskustelupalstoilla lukee huippukommentoija? Kyllä. Mä mietin, että kuinka moni laittaa CV:seensä, että mä oon huippukommentoija. Joo, ja mitä mä oon sitä niin kuin sisältöä samplannut, niin mun täytyy sanoa, että mä oon eri mieltä Facebookin algoritmien kanssa siitä, että millainen ihminen on huippukommentoija. Onko se tarkoitus lukea, onko se väärin käännetty muuta, joskus se tarvitsee olla hullu kommentoija? Niin, top commenter. Niin. No kaikki huippukommentoijat, jotka nyt kuuntelee tätä podcastia, niin ottakaa nyt tätä Henkkaa. Jättäkää kommentti tonne kommenttilaatikkoon, joka löytyy tästä alapuolelta. Videoblokkaajat tekee tälleen, että näyttää, että tässä alapuolella on. Kuinka moni, joka katsoo videoblogeja, niin on silleen, kun ne katsoo sitä screenia, niin että missähän se voi olla se kommenttipalsta? En kyllä tiedä. YouTubessa. Ei osoiterivillä, missä se voi olla? Mä oon nyt kirjoittanut tänne osoiterivillä koko ajan, siihen menee vaan Google-haku. En ymmärrä, miksi se löytyy. Niin. No, tästähän, nyt kun on, tässä on kuvaa toivottavasti, niin tästähän lähtee uusi videoblogitrendi ja ollaan sitten Tubeconissa nostamassa palkintoja. Mä haluaisin olla Comic-Conissa. Mä haluaisin olla sekä katsomassa, mutta mä voisin haluta olla myös jossain supersankarileffassa. Mä haluaisin olla supersankari ja joku, aina ei naisille ei tavallaan ole niitä supersankareita. Mä voisin olla se kokki, joka kokkaa kotona ja odottaa sitä supersankaria kotiin. Onhan näitä niin kuin Wonder Woman ja tällaisia, just pinnistelee ja se keksit toinen, Black Widow. Kissanainen. Hyvin, se oli kauhean, se on yksi maailman kauheimmista elokuvista, on Batman ja Robin, missä on se kissanainen. Siis kissanainen ei mun pilaa sitä elokuvaa, vaikka tavallaan voisi kuvitella, koska se on nainen, mutta se on ylipäätänsä vaan huono elokuva. Joo, se on. Mutta sehän on niin kuin komiikan kirjoittamisen kannalta kiinnostava esimerkki, koska siinä oli tosi paljon huumoria, aina vain se huumori on ihan jäätävää paskaa. Anteeksi, mä en muuten tarkoittanut kissanaista. Nyt tarkoitin Batgirlia. Sekosin. Kissanainenhan oli ihan fine. No. Batgirl. Niin olikin. Se oli Alissa, eikö se ollut Alissa Silverstone? Se oli huono. Ei, siis toi Anne Hathaway kissanaisena ei musta muuten mitenkään erikoinen, mutta siis tarkoitan, että kissanainen... Mä muistin, että niin kun
Michelle Pfeiffer oli se alun perin. Uma Thurman oli, sä sekoitit nyt siihen, joka oli Poison Ivy. Se on aivan hirveä. Ai niin olikin, Uma Thurman oli Poison Ivy. Mutta siis se oli kai, siinä oli Arnold Schwarzenegger, se jäämies. Joo, mutta siinähän oli hirveän paljon niinku punchlineja. Ainoa vaan, että jokainen niistä punchlineista tuli niinku niin matalalta kuvaan voi tulla, että niin kuin jäämies ampuu jotain ja sitten toteaa, että eyes to see you. Niin sanoikin muuten, se on muuten niin huono. Ai että voisikohan sitten jos se niin kuin punch sing-along, niin kuin tavallaan, että sitä voisi mennä niin kuin puhuun rytmissä, koska kerkeät sanoa ne kaikki mukana, kun tulee. Joo, niin. Ja, mutta mua hämää, että tehdään niin kuin helvetin isolla budjetilla leffa ja sitten niin kuin sen kässäriin laittaa huumoria, mutta ei oteta yhtään niin kuin huumorikirjoittajaa mukaan. Kukahan sen on tehnyt, koska se on oikeasti siis ihan katastrofaalinen huono. IMDb kertoo. Niin, pitäisi katsoa se. Nämä uudet Batmanit on tosi. No Nolanihan on niin kuin tehnyt hyvää duunia. Munhan piti olla Batman. Ei, mun piti olla Batman, mutta sitten mä huomasin, että mä oon näin. Ei, vaan mun piti olla se eka uusi Batman, mikä se nimi on? Batman Begins. Mä olin asuin Lontoossa ja sitten mä harjoittelin, mä olin silloin vielä yliopistossa Lontoossa Drama Societyssä, meillä oli tulossa näytelmä ensi iltaan. Ja sitten meillä oli harjoitukset siinä kesken ja mulla soi puhelin ja mä olin siis kahden semmoisen agentuurin listoilla lähinnä niin kuin ekstra hommista, koska mä en ollut missään teatterikoulussa siinä vaiheessa. Sitten mä olin kesken siis tosiaan kenraaliharjoituksilla ja mun mielestä olisi seuraavana päivänä, se ensi kerran. Joka tapauksessa vastasin kuitenkin puhelimeen, mihin ei yleensä vastaa. Sitten sieltä soittaa sen agentuurista, että mitä teet tiistaina tai yli huomenna. Mä sanoin, että mulla on silloin toi ensi ilta, että en pääse mihinkään. Mutta mikä olisi ollut? No toi Batman Begins. Ja sitten siihen haettiin siis julkisella haulla niitä kansalaisia, sellaiset ihmiset saa ilmoittautua niiksi, jotka kävelee siellä pitkin poikin. Mutta nämä on niin kuin se, tavallaan isommat ekstrat tai muutaman repliikin tyypit, ne ketä siellä olisi ollut. Ja sitten siellä, niin kuin, siellä on tavallaan nuoria naisia näkyy esimerkiksi Porel taas Christian Balein kanssa ja kaikkea. Se hetki, kun sä kuulet puhelimessa, että Batman Begins olisi ollut vaikkakin vain ekstra duuni. Että mä sanoin, mulla on tässä tämä näytelmä, missä mä näyttelen vanhaa mummoa noin 40 ihmisen yleisölle tai Batman Begins. Ja mä voin tulla. Ihan hirveä, että se on mukava. Olisi voinut olla Batman Begins. Susta olisi voinut tulla Batman, mutta sun piti olla mummo. Mun piti olla mummo. Nyt mä oon täällä. Pari viimeistä kanenttia vielä. Mihin sä haluat päästä komiikalle? No naimisiin. Totta kai. Ja sit lapsia. Ja sit lapsia. Niin. Ja ruokaa. Ja ruokaa. Mä en ymmärrä, mitä sä kysyt mulla. Vaikeita. Mihin mä haluan päästä? Supersankarielokuviin. Tietenkin. En mä tiedä, mihin mä haluan päästä, mutta mä haluan, että mä oon semmoisessa asemassa urallani loppuelämäni, että mulle soitellaan paljon duuneja eri lajeista siitä, mitä mä teen, ja mä niin kuin saan tehdä sitä. Mä haluaisin kyllä niin kuin tehdä komiikkaakin niin, että olisi tietynlainen asema komiikassa niin, että olisi ehkä varaa vähän enemmän vielä leikkiä sillä komiikalla, että minkälaista tekee ja miten tekee näin pois. Koska kyllä se nyt on fakta, että totta kai pitää olla hyvä alusta lähtien tavallaan, mutta tietyn aseman saavuttaneen ja sulla on ehkä vähän enemmän myöskin pelivaraa vähän leikkiä sillä komiikalla ja niin kuin pistää pystyä erilaisia esityksiä näin poispäin. Ja niin kuin semmoinen vapaus olisi hienoa. On noilla, niin kuin, joilla on kaikkein kovimmilla nimillä, että ne voi aloittaa keikan eri tavalla. Koska yleisölle ei tarvitse vakuuttaa, että ne on kovia, koska niin. Ne tietää etukäteen, että tämä tyyppi on oikeasti kova. Ja vaikka niin kuin ekan kahden minuutin kohdalla ei olisi niin kuin koko ajan non-stoppina ollut naurua, niin me ollaan valmiita antaa 2 minuuttia aikaa sille, että niin. Se pystyy ensimmäisiin isoihin nauruihin. Niin nimenomaan, siis, niin kuin, että sä voit ihan erityyppisesti olla siellä stagella ja näin poispäin. Että se on niin kuin, tavallaan, ei ole niin kuin se, että nyt se on nimi, silloin kaikki helppoa. Ei tietenkään, täytyyhän niidenkin olla niin kuin pitää taitoa yllä näin poispäin. Mutta siinä on ja pari kertaa pistää niin kuin huono spesiaalin ulos, niin voi olla, että ei ole enää nimeä. Ei ole enää nimeä, niin nimenomaan. Mutta että se, että jos sulla on tietty status kuitenkin, niin sitten se antaa vähän erilaista. Niin kuin. Kyllä se nimi auttaa tietyn verran. Mutta mä nyt olen muutenkin semmoinen, että mä haluan tehdä monenlaista juttua. Että mä haluan vaan tehdä vaan stand-upia, vaan jotain. Vaan että sen takia mä niin kuin kiinnostun kaikista myös niin kuin kirjoittamisesta. Ja lähinnä supersankarielokuvista.
Suomessa on vaan tosi pienet markkinat noille supersankarielokuville. Supersankarielokuvat, suomalaiset supersankarielokuvat, joissa on vahva naispäärooli. Tuo on hirveän suosittu genre ja kilpailu on kovaa, mutta kyllä mä vielä joku päivä pääsin siitä. Mä oon kuitenkin päässyt Wikipediassa kuuluisat Virtaset listalle. Siisti! Miettiin, mutta se on saavutunut. Yksi päivä kyllä googlasin itseni ja sitten näin, että mä oon kuuluisat Virtaset. Miksi tää niinku tulee tavallaan tähän, että niinku näkyy, että Ulla, että mä ajattelin, että se on joku Ulla Virtanen, joku fysioterapeutin kanssa. Ei kun mut on laittanut joku sinne. Mä en menestynyt. Nyt sä oot kuuluisa. Mä oon kuuluisa. Ja nyt jos tulee joku tällainen, niin kun, jos sä kirjoitat Wikipedia-artikkeli itsestäsi, Ulla Virtanen on kuuluisa, niin sitten Wikipediassa on aina tämä niin citation needy. Sä voit viitata tähän kuuluisat Virtaset sivun. Kuuluisat Virtaset sivun mukaan Ulla on breikannut. Niin, mutta kyllä mä oikeastaan laitan sen mun CV, se vaan linkiksi suoraan. Kuuluisat Virtaset. Linkiksi. Sun CV on se sivu. Se sivu tässä. Että jos mietitte, että otatteko mun tämän supersankarielokuvaa, niin tästä. Kyllä. Jos sun pitäisi antaa, tämä on se kysymys, jonka mä kysyn kaikilta, niin jos sun pitäisi antaa niin aloittelevalle koomikolle vinkki, että niin kun nyt sitten kun jutun kirjoitus, me molemmat tiedetään, että se on vaikeeta, ja sitten jos sitä ei tehnyt hirveästi, niin se on vielä vaikeampaa, niin millä tällainen tyyppi pääsee käyntiin? Ainahan sanotaan, että pitäisi vaan kirjoittaa. Mutta mä myös mietin sitä, että ehkä tuntuu monesti, että jengi analysoi vähän liikaa. Siis mä en yhtään ole analysointia enkä niinku esimerkiksi kirjoista oppimista tai toiselta ihmistä oppien ottamista vastaan missään nimestä. Mutta tavallaan, että jos koittaisi kerran pistää kaikki ne omat niinku rajoitteet ja kaikki omat sellaiset ajatukset, miten asiat pitäisi tehdä. Ja sitten vaan niinku tekisi just silleen, että toimii jaloillaan. Nyt mä pistän tästä, kirjoitan kaiken. Niin siitä voisikin löytää itsestä jotain ihan niin kuin uusia puolia. Itse asiassa niin Johanna, joka on koomikko, niin Johanna piti semmoisella kurssilla, mitä me vedettiin stand-up-koomikoille, niin luovan kirjoittamisen hetki, mutta siihenkin joutuu vaan kirjoittaa tietyssä määräajassa, vaan sylkee ulos matskuun tosi paljon. Niin siinä on niin kuin semmoinen hieno ajatus siitä, että niin kuin sen sijaan, että yrittää ihan hirveästi olla hauska, niin ei yritäkään olla hauska, vaan niin kuin reagoi asioihin ja sitten katsoo, mitä tulee. Hei, se on se mun neuvo. Älä yritä olla hauska, vaan reagoi ja mistä kirjoittaa, niin siitä se löytyy se, mistä se kirjoittaa. Toi niin kuin rajathan avaa myös luovuutta. Se, että sulla annetaan, niin kuin, että tuossa ajassa nyt pitää syntyä. Mulla on yksi kirjoituskeikka, jossa mulla on niin kuin, tietty aikaikkuna, jonka aikana mun pitää pystyä kasaamaan hauskaa. Mun pitää tietyssä aikaikkunassa parikymmentä punchlinea vähintään saada aikaan. Jos mulla ei olisi sitä niin kuin deadistä, niin mulla kestäisi niin parinkymmenen punchline ihan järkyttävän määrä aikaa. Mutta sitten kun on, niin sitten joka kerta ne on vaan syntynyt. No nyt tänä kesänä mä päätin, kun palasin Suomeen reissulta, että joka päivä mä kirjoitan 2 tuntia stand-upia ja 2 tuntia käsikirjoitusta. Mä oon kattonut hirveästi Netflixiä, koska mulla ei tavallaan ole mitään pakollista niin kuin sellaista deadistä. Nyt mä ajattelin, että mä otan nimenomaan kanssa joku deadline, että mä katson, että toi on se esim. Niin kuin tähtää siinä, niin kuin, että nyt tässä ajassa se on tapahduttava. Mutta niin, nuorelle uudelle kirjoittajalle ehkä just vaan se, että mä uskon komikas siihen, että tavallaan ei yritä liikaa tehdä hauskaa, niin sit siitä tulee hauskaa. Kun se on niinku rehellisyys tekee asioista hauskaa. Rehellisyys tilanteessa tekee asioista hauskaa. Aina ei tarvitse puhua juuri omaa mielipidettään tai juuri totta. Mutta et se, että sä siinä tilanteessa, mitä sä ajattelet, niin ajattele siitä niinku rehellinen reaktio. Niin se tekee hauskaa. Enemmän kuin se, että yrittää tehdä hauskaa. No mahtavat sanat lopettaa. Koska tää on se, mihin mä haluan, että ja näihin sanoihin, niin tällä suurella viisaudella me päästään ulos. Ja tähän perään tulee sitten niin kuin loppujuonto, jossa mä matalalla äänellä jotain kommentoin ja viittaan tähän, että ja kuten Ulla sanoi, rehellisyys on hauskaa ja bla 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 ja sitten seuraava jakso ja sitten voiko se photoshopata musta joku supersankari, joku tiiserikuva? Mä oon hirveän huono photoshoppaamaan, että sun pitää nyt ottaa vaan jostain joku pöytäliina ja sitoo sun niskan ympäri. Mä voin piirtää sellaisella keitsillä sinne. Snapchatin. Joo, ne on korvat. Valmis. Hyvä. Hei, suuret kiitokset tästä. Kiitokset. Tämä oli mukavaa. Tämä oli. Se oli Ulla.
ei ollut yhtään pelottavaa, vaikka oli nyt tällä kertaa nainen puhumassa. Joskin komediamaailmassa joskus puhuva nainen on kaikkein pelottavinta, mitä voi olla, ja joidenkin mielestä jopa loukkaavaa. Mutta tällainen oli tämä jakso, ja jos tykkäsitte, jakakaa jaksoa eteenpäin Facebookissa, Twitterissä, missä ikinä jaattekaan. Kirjautukaa postituslistalle, niin saatte tiedon aina uusista jaksoista. Postituslista löytyy, kun menee minkä tahansa jakson kohdalle henrylehto.com-osoitteessa. Ja podcast löytyy sieltä ylämenusta. Jälleen kerran yksi jakso takana ja vielä on monta edessä. Seuraavaan jaksoon ei pitäisi mennä hirveän pitkää aikaa taaskaan. Kiitos kaikille. Tämä oli tämä kerta. Mä olin Henri Lehto ja ei muuta kuin takaisin kirjoituspöydälle.